Disneyä on kuin Robin Hood ilman hilpeitä seikkailuja. Toivon nyt pukin konttiin Disney-klassikko Robin Hood tai upouusi videoklassikko Kaunotar ja Hirviö Lumottu joulu. Anna lahjaksi vaikka molemmat. Koko perheen jouluiloksi nyt videona. Miltä tämä paita näyttäisi, jos olisi aina pesty nestemäisellä Arielilla? Testaa itse omassa televisiossasi. Ota kaukosäädin ja paina kontrastipainiketta. Lisää nyt enemmän kontrastia TV-kuvaasi. Niinpä, ei enää harmaavalkoisia eikä haalistuneita värejä, vaan paita kuin vasta ostettuna. Ja jos et usko kaikkia televisiossa näkemääsi, kokeile itse. Uusi nestemäinen Ariel. Valkoinen valkoisemmaksi, värit kirkkaammiksi. Jos saisit joululahjaksi koottavan kärpäsen. Anttilasta.